Mä ostin ekan kerran Play-kaupasta jotain. Tää on muuten jännä kännykkäsetuppi. Mulla on legitisti mun kamera mun mahan päällä, että mä pystyn kuvaamaan. On jotain hyötyä tästä ylipainostakin. No hehe. Mutta tota, Angry Birds ostin, kun tuli takas tonne myyntiin, niin makso 99 senttiä. Niin tota, tämä ja... Ajattelin vaan jotenkin puhua tästä. Sama Angry Birds teme soi. Mä en nyt pistä sitä tähän soimaan, kun mä en tiedä, onko se copyrightet. Mutta ihan niin kuin samannäköinen mitä ennenkin, mutta tää on varmaan just sovitettu, että vähän high grafiikkaa, kun on eri resoluutioisia näyttöjä. Ja pelaa ihan samalla tapaa kuin ennenkin. Tässä on tää alkuvideo tietysti. Ja ekakenttä on aina ekakenttä. Noin. Noin, sieltä tulee sitten 3 tähteä. Ja siis niinku nuorempana ilmaispelit oli niinku tosi tärkeetä. Ja jotenkin mä tykkään siitä ajatuksesta kanssa, ettei tarvitse käyttää rahaa, kun oli niinku sovellus mikä tahansa, niin siitä on aina ilmaisversio. Toki Angry Birds maksoi sen euron, mutta esimerkiksi se tuli mun Nokia 500 kännykässäni esimerkiksi ilmaiseksi. Niin tota, sitten sai pelattua Angry Birdsia niinku ilmaiseksi. Ja se oli kyllä aika hyvä juttu. Että tota, Nokia on varmaan maksanut siitä kivat royaltit, että se on ollut jokaisessa Nokia 500 kännykässä. Ja silleen. Tän saisi hoidettua tämän kartta silleen, että no kaikki 3 kaatuisi tosta, mutta en tiedä saako sitä hoidettua, että toi 1/4 kaatuisi tosta. No tolleen. No. Katsotaan kuinka tähteä tulee, mä veikkaan, että tulee 1 tähti. Mut kuitenkin niin, siis tässä on se jännä juttu, että kun mä menin sitä ostamaan tätä peliä, niin Googlella oli jo mun visa tallennettuna sinne, mikä on tosi omituista. Mutta se oli tallennettu sinne ja silleen. Se on vähän pelottavaa aina, kun jos lataa vaikka jotain sovelluksia, mitä ehdottomasti haluaa käyttää ilmaiseksi. Ja jos sanonkin itse johonkin trialiin tai jotain tommoista, ne sovellukset on ihan ahneita. Et älkää tukiko semmosia sovelluksia. Tukikaa just näitä sovelluksia, mitkä maksaa ehkä sen pysyvästi sen pari euroa tai on sitten ilmaisia mainoksilla ja silleen, niin tukekaa niitä. Mut joo, tää on nostalginen ja Angry Birds brändinähän on tosi niin kuin rento ja kiva ja silleen. Ah, se menikin se tehtävä jo. No, siitä tuli 3 tähteä. Nice. New high score. Nice, nice. Mut joo, mä ehkä ostin tän vaan silleen, no se on vaan euron. Olen aikuinen mies, kyllä mulla on euroon varaa. Ja kyllähän mun lapsenakin olisi ollut, mutta enemmän siinä oli niinku se, että ei halunnut kysyä just vanhemmilta, että luottokortti jonnekin Play-kauppaan, koska... Ja eihän niin kannatakaan tehdä, koska lapsilla on tosi helppo ostaa. Jos se tallentuu sinne väärällä tavalla, niin ostaa vaan lisää ja lisää pelejä. Niitä näkee välillä uutisissa, että joku lapsi on käyttänyt 2 000 johonkin peleihin ja näin. Mut mä en muuten toi näitä mobiilipelejä kyllä. Että tää on niinku ainut mobiilipeli, mitä ehkä mä tykkään pelata. Ja tää on niinku klassikkoja. Mä tykkään tästä niinku estetiikasta, mikä tässä on. Ja tietysti kaikki sen ympärillä. Mutta muuten mä en niinku mobiilipelejä pelaile. Että mä pelaan kuitenkin vaan tietokoneella. Mutta niinku kännykälle on myös muita hyviä niinku videoeditointisoftia. Että jos joskus olisi vaikka jossain tien päällä niin sanotusti ja pitäisi editoida joku vlogi itellä, niin... Niin oli semmonen YouCut-niminen, niin tota, eli You niin kuin sinä ja Cut niin kuin leikata, niin sen niminen sovellus. Siinä on mainoksia aina siinä lopussa, kun se rentaa sen video, mutta muuten se on ihan ok se tota, sovellus. Olen testannut sitä ja se on oikein hyvä videoeditointi. Ja siinä ei ole niitä mainoksia just liikaa, se on tehty just järkevästi. Ja se on oikeasti aika täynnä kaikkea hyvää se tota... sovellus. Pitäisi saada tosta varmaan toi kivilinna hajoamaan. Okei. No ehkä tää vaatii kuitenkin vaan 2. Tässä on kuitenkin annettu 4 noita. Ehkä tää vaatii vähän enemmän kuin et saa sen 3 tähteä. Mut joo, mitä mobiilisovelluksia te ootte ostanut ja onks te pelannut Angry Birdsia silloin, kun se tuli ulos ja kertokaa kaikkea tommoista kommenteissa. Mut juu, tuli paustettu ensimmäinen mobiilipeli ja ensimmäinen niin kun, ylipäätään mitään ensimmäistä kertaa sieltä Play-kaupasta ja silleen. Niin. Kyllä tässä on pelattavaa ihan runsaasti eurolla, että joku päivä voi tulla se, että sähköt katkee, niin minäpä pelaan Angry Birdsia. Mutta ei kai siinä. Tämmönen video ja
Kiitos, että katsoitte ja nähdään taas. Moi moi!